vaan raikasta huomenta täältä tien päältä. Se on kello 8. Viime yönä siirryttiinkin jo kesäaikaa, eli pääsiäisen aikaa eletään ja huhtikuuta lähdetään tässä menemään. Hyppäsin tässä aamusta auton rattiin ja lähdin ajelemaan kohti pohjoista. Tarkoitus olisi ajella tuossa Vuotson kylälle ja sitten Vuotsosta lähtien sitten hiihtelemään tuonne Kemi-Sompion erämaa-alueelle ja käydä sitten Sompion luonnonpuistossa. Tänään on tosiaan sunnuntai-aamuaikainen, 8 uutta aikaa, kesäaikaa ja tänään pitäisi tuossa päästä perille hyvissä ajoin ja sitten sieltäpä sitten lähdetään sitten reissuun. Tervetuloa ihmettelemään, että minkälainen reissu tällä kertaa saadaan aikaiseksi. Ja on kyllä pakko sanoa, että on aivan mahtava nyt taas pitkästä aikaa olla tässä tien päällä ja siellä jo tunturit siintää silmissä ja isot suoalueet. Jes, tätä on odotettu. Edellisestä reissusta onkin tosi pitkä aika. No niin, tähän se tie sitten päättyi ja siitä alkaa sitten niin sanotusti umpinen. 10 kilometriä matkaa siihen, mihin ajattelin, että olisin päässyt autolla, niin vaikuttaa tietenkin pikkusen tämän reissun suunnitelmiin, mutta eipä siinä muuta kuin aletaan ahkionpakkaushommiin sitten. Vähän yllätti tuo, että tie ei mennyt ihan perille asti tuonne yöpaikkaan, niin eli pikkusen muuttaa suunnitelmia. Kello alkaa kohta olemaan 4, niin menen tuossa mahdollisimman lähelle Sompion luonnonpuiston rajaa ja teen leirin sinne. Lämmin tässä tulee taas ahkiota kiskoessa näin pitkästä aikaa. Tää varmaan kohta vähentää vähän vaatetta. Pito on ainakin hyvä. Mettäsuksissa.
tähän leiri. Maapuita näyttää olevan hyvin tässä ympärillä, niin tähän on hyvä leiriytyä. Lumitilanne on vielä erittäin hyvä. Oho. No niin. Saatana kupotti. Leiri on pystytetty tässä ja tämä reissu on semmonen ensimmäinen pieni vastoinkäyminen. Unohdin tuosta kamiinasta niin tuon suojan tuosta. Sehän tarkoittaa silloin sitä, että täytyy vähän rajoittaa tulentekoa, mutta eipä siinä mitään. Mulla on talvimakupussi, niin pärjää tässä muutenkin. Käytämme tuossa pienellä riskillä pienet tulet lyhyellä piipulla nyt kun ei vielä tuule, niin eiköhän tämä tästä iloksi vielä muutu. Tai onhan tämä pelkkää iloa jo nytkin. Mutta pieniä kynsitulia siis. Tämmöistä sattuu. Se on jännä, että sitä pakataan kuin Iisakin kirkkoon ja sitten tämmöiset perusjutut jää pois matkasta. Mulla on täällä paperilla ylhäällä, nimittäin tehdään, ootapas nyt, mistäs minä sen löydän? Joo, siellä tervareitillä silloin kun tein sitä edellistä videota, niin te ehottelitte niitä nimiä sinne tuolle minun ahkiolle, kun se tuli se 100 kilsaa rikki aika reippaasti sillä reissulla, niin täällä on nyt 5 kappaletta tullut ideoita tuonne kommenttikenttään ja sitten yhdeltä lapselta on tullut sitten yksi idea, joka ei ollut YouTubessa, niin se ei voi kommentoida. Mutta ensimmäinen vaihtoehto minun tuon ahkion nimeksi on Takiainen. Toinen on MC Pulkkanaama. 3. vaihtoehto on Mullikka. 4. Peesari. 5. Kettunen. Ja sitten 6. on Retkipaketti. Minä ajattelin sillä lailla nytten tämän arpoa, että minulla on tässä 6 kappaletta tulitikkuja. Ja sitten minulla on tuossa tuo kuppi. Minä heitän ne kupit, nämä tänne näin. Ja sitten katson, että kuinka monta menee tuonne kuppiin, niin se on sitten se tuo minun ahkion nimi. Jaha, eli kuppiin meni 2 tikkua, eli minun ahkion nimi on tästä eteenpäin sitten MC Pulkkanaama. Kiitos Oskari tästä loistavasta ideasta minun ahkion nimeksi, eli tästä eteenpäin sitten kutsutaan minun ahkiota MC Pulkkanaamaksi. Hauska nimi. Eli virallinen arvonta on nyt suoritettu. MC Pulkkanaama on minun ahkion nimi.
Siellä on Pyhä Nattane. Jos olisi tämän reissun tavoite käydä tuolla. Ei nimittäin ole hankikantoa juuri nimeksikään. Tässä on 2 kilsan tuntivauhti, niin se meinaa silloin sitä, että tässähän menee varmaan 4 tuntia sinne Kotakankaalle, missä ajatteli olla ensi yön. Näyttää siltä, että tekee tuulta pikkasen reippaammin ensi yöksi, niin ei uskalla riskeerata tuon Kotateltaan kanssa, kun jää se hormi pois matkasta, niin katsotaan, jos siellä Kodassa olisi mulle yöpaikka. Vähän alkoi aurinkokin tässä paistelee. Aika makia. Jaha. Kello on 12:30. Nyt olisi kyllä aika jo syöpästä. Onpa raskas keli. Voi herranen aika, että on raskas keli. Ja siinä oli jossakin. Ja. Vaihoin nuo sukset pois jalasta ja kokeillaan mennä lumikengillä. Ei oikein voitelu pelaa. Tämä lumi semmoista, että sitä on semmoset 20-senttiset köntit tuolla suksien pohjassa, niin hieman raskasta tuo matkanteko.
Raskas päivä takana. 10 kilsaa varmaan hiihtelin tänään. Tai 8 kilometriä. Puolessa välissä vaihoin noihin lumikenkiin, kun oli nuo sukset ja suksien pohjat niin täynnä lunta. Todella haasteellinen hiihtokeli. Tosiaan tuo rakas ahkioni MC Pulukkanaama tuli niin huonosti perässä tänään, vaikka siihen ei sitä lunta paatunutkaan, että tuli jotenkin mieleen ne viime kesän Vätsärin reissut, kun kajakkia revittiin niitä venetteitä pitkin. Joo, eli tarkoitushan minun oli koko reissu aloittaa tästä, mihin minä nyt olen päässyt, niin tosiaan reissusuunnitelmat sitten hieman muuttui. Minä palaan tästä nyt takaisin sinne Sompion luonnonpuiston juurelle tai sinne rajalle ja sinne jokivarteen, missä minä tänään niin söin nuo lounaan ja teen leirin sinne. Se ei pitäisi enää tuulla kyllä. Ja mulla melkein tiistai meni sitten siihen. Ja keskiviikkona sitten, jos sää olisi hyvä, niin olisi sitten optio, että pääsis päivärepulla ja lumikengillä käymään tuossa Pyhänattasen päällä. Niin se on kaikista järkevin ratkaisu. Eteenpäin ei vaikuta tällä kertaa mennä, koska mitään hankikantoa ei ole ja kaikki hanki jää suksien pohjiin kiinni, niin se on vaan niin raskasta, ettei siinä mitään järkiä ole. Saattaa vaikka loukata itteensä. Eipä siinä, me pistän muutaman puun tuohon. Ja pistän nukkumaan. Mietin tässä, että en tiedä onko tämä päivä kotakäytössä vai yökäytössä, mutta silloin kun katsoin säätiedotusta lähtiessä, niin täksi yöksi luvattiin 13 metriä tuulta Puuskissa, niin en ottanut sitten sitä riskiä, että nukun tuossa minun kotateltassa, kun mulla jäi se piipun suoja pois matkasta. Pitää olla aika tyvenkeli, että siinä voi nukkua, mutta tämmöiset tunnelmat. Minä aamulla esittelen tässä tämä Sompion kodan ja liiterit ja laavut ja vessat niin ennen lähtöä. Äkkiä se tuo aika menee, veet keittelin ja puut kannoin ja kuivattelin tosiaan kamppeet, niin kello on jo 10. Mulla meni 4 tuntia aikaa tähän tuseeraamiseen. Mutta ei siinä. Hyvää yötä. Aamulla jatketaan. Huomenta. Oli todella lämmin nukkua tuossa makuupussissa. Ulkona on 15 astetta pakkasta. Saman verranhan se on yöllä ollut täälläkin. Tuossa lämmitellä ensin vaelluskenkiä, että saa jalkaa. Ja nyt sitten yritin polttaa nämä hanskatkin tuossa näköjään. Mutta nythän nämä on jo taipuu sen verran, että menee käteen. Yes.
Näyttäisi olevan nätti tuommoinen auringonpaiste tuolla pihalla. Täällä alkaa tässä kahvinkeittoa ja MC Pulukkanaaman pakkauksen. Pitäisi varmaan tässä ensimmäisenä tehdä semmonen homma, että penkoa jostakin tussia kirjoittaa se MC Pulukkanaama tuonne ahkion perään. Oho, kyllä perhana, että kylmä tuli tuolta makuupussista. Kaipa tässä pikkuhiljaa alkaa kota lämpiämään. Huomenta vaan seuraavaa aamuja. Fyysisesti ei varmaankaan tämä päivä niin raskas kuin eilinen. Pääsee tuota samaa jälkiä takaisin, jos sitten yöllä se tuossa myräkässä tuiskuttanut sitä umpeen. Ja voihan tuo nyt, että kun pakasti, niin voi pikkusen vaikuttaa tuohon lumiolosuhteisiinkin silleen, että jos se luistaisi vähän paremmin. Mutta näin tämä päivä lähtee täällä Sompion kodalla käyntiin. On se kyllä ihme homma, että toiset lähtee lomalla jonnekin uimarannalle ja sitten toiset tulee tänne mettään kärvistelemään. Mutta jotenkin vaan täällä kun on iteksensä ja kaikessa rauhassa, niin tuntuu, että palaset loksahtelee kohilleen. Ja vaikka tämä omalla tavallaan raskasta onkin, niin tässä palautuu. Sitä on jotenkin aikaa noiden omien ajatusten kanssa. Sitten tulee joskus niitä hetkiä, että ei ajattele mitään. Sekin on aika hienoa. Mutta niin, meitä on erilaisia ja kyllä minäkin varmaan vielä joskus jotakin vaelluksia tein johonkin Espanjaan tai Italiaan tai muualle lämpimiin paikkoihin. Ensi kesän vaellushommista sen verran, että on tossa laitettu ensi kesän vaelluspäivät jo kalenteriin, niin tiedetään, että lähdetään. 3 viikkoa ollaan ensi kesänä reissussa ja meillä on 3 eri vaelluskohdetta. Ja me lähdetään tonne Norjaan. Sitten ei varmaan enää ole näin kylmä siellä. Ja niille reissuille lähtee tuo rouvakin sitten mukaan. Näette Sarin taas seuraavalla videolla. On kyllä mieletön juttu, että on tommonen puolikas löytynyt, jonka kanssa pystyy tekemään näitä vaellusreissuja. Ja joka nauttii näistä hommista. Saa olla onnellinen. Tällaisia aamumietteisiä. No niin, kiitos. Sompion kota. Oli lämmin ja mukava pysäkki. Meni aika myöhäiseen tämä lähtö.
piti tuossa säätää tuon ahkion kanssa ja kaikkia muuta värkätä, niin siinähän se oma aikansa sitten meni ja tuhuraantui. Mutta tänään paistaa aurinko. Hyvä keli. Otin painoa tuolta ahkiosta pois ja siirsin rinkkaan. Niin ajattelin, että noita omia jälkiä pitkin mennään, niin eiköhän sitä hankikantoa kuitenkin ole. Sompion kota on rakennettu vuonna 2001 ja se on vielä hyvässä kunnossa. Suosittelen. Siinä on tosiaan käymälä, löytyy tosta. Tuolla on liiteri ja sitten tuossa on vielä laavuja. Sompion järvihän on tuolla takana. Toiselta puolelta aukeaa sitten Sompionjärveen Lokan tekoallas, joka on muuten Euroopan suurin tekoallas. Mutta nyt ei muuta kuin tien päälle. Kettu mennyt siellä. Tulee nuo jäljet tuohon. Ja siihen se sitten on kakannut. Sinne jäi Sompionjärvi. Tässä on ensimmäinen tunti tultu. Ahkio tulee paremmin perässä. Korjaan MC Pulkkanaama. Aurinko paistelee mukavasti. Tää välistä pitää laskettelulaseja päässä, niin ei tuu silmät kippeeksi. Nätti aurinkoinen päivä. Ei ole niin raskasta kuin eilen tuo ahkion veto, mutta on se raskasta joka tapauksessa. Täytyy se on alamäkeä, eli eilen tää koko matka. Normaali keväthangella, niin tuo menisi vähän niin kuin työntelemällä ja ahkio nokkis kantapäitä. Helpompi on nyt ollut tulla tuota ylämäkiä, kun eilen vetää ahkiota alamäkeen. Oli kyllä mystinen keli. Kerta kaikkiaan. Huhhuh. Saavuin takaisin tähän Sompion luonnonpuiston rajalle ja tässä on tämä Nalijoki, mistä ajattelin, että on näppärä ottaa vettä, mutta se onkin mennyt näköjään jäähän. Tuolla näyttäisi virtaavan vesi tuolla vähän kauempana, niin täytyy yrittää sieltä tetsata. Siinä on joku juttu tuossa, kun lumesta sulattaa vettä, niin se ainakin minusta tuntuu, että sillä ei lähde samalla lailla janoja. Sitten se kuivattaa suuta ihan erillä lailla. Siellä on ahkio ja löysin tuosta jo telttapaikan yöksi ja maapuita sen verran, että saa ensi yöksi tuleet nakerreltua. Teltan paikassa ei oikein semmoiseen monttuun, niin siihen ei luulisi ainakaan tuulevan. Ihan puhkit tässä, kun sai tämän leirin ja puut haettua. Ja hetken tuossa olin ja
soittelin kotiin, kerroin, että kaikki on hyvin ja kerroin huomisen reittisuunnitelmat, että mihin on menossa. Ja nyt olisi ehkä sen verran tuota puuta, että tarkenee tämän illan ja huomisaamun tuon kaminan kanssa. Ja meinasin, että olisin käynyt sitä vettä hakemassa, mutta liian iso riski. Ilta alkoi jo tuossa hämärtämään ja melko kova pakkanen, niin en nyt ala ittiä tähän iltaan kastelemaan, niin päätinpä, että jätän toiseen kertaan sen veehakureissun ja yrityksen. Siinä kamina pikkuhiljaa lämpiää ja pitäisi alkaa makualustoja ja muita tekemään. Niin. Kyllä tulee kuule uni tänä iltana taas tosi hyvin. Keittelyä tässä ja jalkojen huoltoa ja löysin jalasta tuommoisen vähän ikävän yllätyksen. Ei ole kyllä haitannut, mutta se varmaan pitää tehdä tänään vielä jotakin. Alkanut rakkoa tekemään tuonne perunavarpaaseen. Siihen täytyy varmaan laittaa rakkolaastari. No, eihän se auta siihen. Laitetaan rakkolaastari. Annetaan vähän aikaa happea ja laastaroidaan se sitten. Vesi alkoi kiehumaan. Hyvää yötä täältä metsän siimeksestä. Nyt on kyllä pakko sanoa, että meni keli pikkusen arktiseksi. 25 astetta pakkasta ja makupussi raja 20, niin sen kyllä huomaa. Olen tässä vetänyt kaikki vaatteet päälle ja pakannut itteni kaikilla kamppeilla ja tuossa melkein viimeiset puut heti tuohon kaminaan ja toivotaanpa, että tässä nyt aamuasti, eiköhän me nyt tässä aamuasti pärjätä. Saattaa tietenkin tämä vähän vaikuttaa. Tämä elämys voi hieman vaikuttaa sitten loppureissun suunnitelmiin. No, katsellaanpas aamulla miltä tilanne näyttää. Sikakylmä. Joo. Ollut ihan perkeleen kylmä yö. Johonkin aikaan katsoin tuossa mittaria yöllä. Tähti 28. Tässä on muistaakseni komfortti 20 tässä minun makuupussissa. Ja kyllä on pakko sanoa, että ihan oikeasti nyt on palellut tänä yönä. Oho. On vielä makuupussissa. Otin tuon retkikeittimen kaasupatruuna tänne kaveriksi. Yritän sitä tässä lämmitellä sen verran, että saisi alettua keittää lämmitä ruokaa. Siitähän se lähtee tämmöisen yön jälkeen. Harmiko ei ole nettiin pääse sen verran, että tietäisi, että mikä tuo ensi yö tilanne on tuo lämpöjen kanssa, mutta olihan mulla kylmä yö, ei mitään järkeä, hyi helekkari. Erittäin raikasta huomenta tältä metsän siimeksestä. Päätin nousta ylös 7 aikaan ja olen tuossa tehnyt lämmintä ruokaa ja
keitellyt kahvit ja syönyt leipää ja tankannut vattan täyteen. Tosiaan viime yö oli semmonen, että en tiedä onko nukkunut sinimäystäkään. Johonkin aikaan minä katoin että 28 astetta oli pakkasta. Nyt on 25, aurinko ei ole vielä alkanut lämmittämään. Täytyy tässä tehdä vähän pohdintoja tämän reissun suhteen. Seikkailukasvatusopinnossa aikanaan sanottiin, että jos alkaa tulemaan useampi virhe peräkkäin reissulla, niin kannattaa siinä vaiheessa alkaa miettimään, että kannattaako se keskeyttää. Ensimmäinen virhe tällä reissulla oli että jäi tästä kodasta tuo Hormin suojakappale pois. Tästä hukkuu lämpöä niin paljon, että tässä ei ihan hirveästi lämpene näillä keleillä. Toinen virhe oli se, että lumiolosuhteet oli ihan erilaiset kuin oleti. Minä olin lähdössä tuonne Keväthangille hiihtämään, niin täällä ei tosiaan ole sitä minkään valtakunnan kantoa. Siihen vielä sitten päälle uneton yö. Mennyt aika paljon energiaa siihen, että on pysynyt lämpimänä tänä yönä. Kaikista fiksuin veto on pistää reissu siinä mielessä poikki, että minä jätän Pyhä Nattasen välistä. Siitä tulisi kuitenkin 8 kilometrin ylimääräinen reissu. Jos ensi yönä on yhtä kylmä, niin kusessa ollaan. Eli kaikista järkevin vaihtoehto tässä nyt on oikeastaan se, että minä lähden saman tien pakkailen tässä aamukahvin jälkeen ja minä lähden autolle. Näillä eväillä lähdetään jatkaa, niin ei tule sitä 3. vahinkoa. Tuotakin on miettinyt, että se tältä reunalta se Pyhä Nattasen päällä käynti, niin se on aika jyrkkä. Ja sitten miettii, että vasta on tullut uutta lunta ja tuolla on höttölumikerroksia vaikka kuinka monta alla, niin siellä voi olla myös aika varteenotettavat lumivyöryriskit. Niin tämmöisiin tunnelmiin tänä aamuna. Se, jos reissu jättää joskus välistä, niin ei tarkoita sitä, että se on mennyt pilalle. Aika monta vuorta on jäänyt huiputtamatta huonoja olosuhteiden takia ja tällä kertaa se vuori oli Pyhä Nattanen. Eipä siinä. Tämmöisiä tunnelmia. No niin, se alkaisi olemaan kotateltta purettu. Edelleen on pakkasta 26 astetta. Kello on varmaan, ootapas, kello on 9. 2 tuntia tässä kärvistelty ja syöty lämpimät ja pakattu tämä teltta noihin kasseihin. Sitten tässä viimeiset tästä kyytiin ja sulattelen tuossa kenkiä sen verran, että saan ne jalkaan. Tosiaan sen verran oli kylmä viime yönä, että huomasin, että alkoi ääreisverenkierto huononemaan ja lämpö keskittymään tuonne keskikroppaan ja huomasin, että varpaat ja sormet oli ihan jäässä. Vaikka mulla oli 3 villasukat päällekkäin ja 1 alusukat, niin siitä huolimatta aivan jäässä. Varmaan semmonen pelastus varpaille ja sormille oli se, että mulla oli mukana tämmösiä lämpöpusseja. Niin me laitoin varpaisiin ja kinttaisiin tuommoiset, niin tarkeni. Tuossa yöllä kävin kusella
Ja siirsin ajatuksissaan kaasupullo tai Trangian kaasusäiliötä, niin tuli paleltuma sormeen saman tien. Pitää nyt muistaa, ettei koske mihinkään metalliin tässä. Sain vielä veekki keitettyä tossa, niin tosiaan lähden tässä autoa kohti. Olipa elämys. Iloinen elämys. Veikkaan, että jos tästä lähden jatkamaan kikkailua, niin tulee se 3. ja viimeinen fataali virhe. Niin sitten tämä ei ole enää niin iloinen tämä seikkailu. Mutta tästä yöstä on selvitty. Ahkio kun saadaan pakattua ja päästään liikenteeseen, niin sitten tulee lämmin. Aivan mahtava homma. Kohta on lämmintä vettä. Kyllä tämä tästä. Ei vaan Pyhä Nattanen. Nähdäänpä sitten siellä huipulla joku toinen kerta. Oli mainio idea lähteä tässä autoa kohti. Kaksi tuossa puussa. Hei, auto näkyy. Se tarkoittaa sitä, että tämä reissu tuli päätökseen. Kiitos teille kovasti, että olette ollut mukana taas tällä reissulla ja toivotaanpa, että seuraavalla kerralla jo ihan näin kylmä kuin tällä kertaa oli. Ei muuta kuin nähdäänpä seuraavalla videolla. Se on moi moi!